Modernissa golfissa puhutaan paljon mailanpään nopeudesta ja sen vaikutuksesta golfpalloon, lentorataan ja pituuteen. Pituus on osaltaan tärkeä osa golfia, mutta totta kai golf on edelleen tarkkuusläji. Yksi selkeä muuttuja ihmiskehossa, anatomiassa, on tietenkin isot pakaralihakset. Varsinkin golfswingissä ne on määräävä iso osa sitä mailanpään nopeutta. Nyt me lähdetään sitten kehittämään niitä isoja pakaralihaksia. Lantion nostossa on oleellista, että lantio nousee vaakatasoon. Pidämme katseen etuviistoon, jolloin selkä ei mene yliojennukseen ja kaarelle. Se on täysin avaintekijä sen liikkeen onnistumisen näkökulmasta ja että me saadaan aktivoitua ne isot pakaralihakset. Ylällä voi pitää pienen hetken, jolloin tekee puristuksen vielä niin, että pakarat ikään kuin menevät yhteen. Alle menossa rauhallinen liikevauhti. Pakaroiden ei ole pakko osua edes ihan lattiaan, vaan ne voi jäädä vähän irti ja siitä taas lähdetään seuraavaan liikkeeseen. Oleellista liikkeessä ei ole se, että kuinka isolla kuormalla me tehdään, vaan että tehdään sopivalla kuormalla, jolloin me voidaan silloin saada aktivoitua ne pakarat, jolloin ne myös kehittyy. Ja kun me tehdään oikealla kuormalla, ne voidaan hakea sitten se progressio pikkuhiljaa. Sitten varmaan, että varpaat olivat ylhäällä, jolloin liikkeen voimantuotto menee takaketjuun eli pakaraan paremmin. Monella kuntosalilla on myös hip thrust-laite, lantionnostolaite, ja suosittelen käyttämään sitä, jos sellainen on.